Jokainen ihminen, joka tulee kadulla vastaan, niin on ihme. Tekisin mieli sanoa hieman liioitelle haltioittava ihme, mykistävä ihme. Jokainen kukka on ihme. Auringon nousu aamulla, tämän planeetan liike, jos se on liikkeessä, en minä tiedä varmaan. Einsteinin jälkeen me olemme hyvin varovaisia, mutta me koemme liikkeenä, että se liikkuu, tämä planeetta pyörii itsensä ympäri ja aurinko näyttää nousevan idästä laskevan länteen. Tämä universumin eksistenssi on majesteetillinen ihme. Palautuu tässä yhtäkkiä mieleen, kun äsken puhuin Freudista ja siitä, että hän oli jo selvillä, että ihminen nukkuu, että ihmisen niin sanottu oma tunto on vain yliminä, jonka ympäristö on meihin iskostanut. Ja hän oli tästä paljon puhunut ja kirjoittanut. Kerran joku häneltä tästä kysyi, että mutta miten se on, professori Freud, että jo Kant aikoinaan sanoi, että on kaksi asiaa, jotka täyttävät hänen sielunsa ihmetyksellä. Tähti taivas pääni päällä ja siveellisen vastuuntunnon laki sydämessäni. Niin Freud vastasi, niin tuo tähti taivas on todella ihmeellinen, minuakin se haltioittaa, mutta mitä siihen omaan tuntoon tulee, siihen Jumalan ääneen, niin minä sanon, että Jumala on siinä luvattomasti hutiloinut. Hän oli todennut sen tosiasian, että Jumala on hirvittävästi hutiloinut. Kun kaksi Jumalaa ihmistä halkoo toistensa kalloja sama Jumalan nimeen, niin kyllä siinä Jumalan ääni hutiloi. No niin. Mutta kun ystävät, kaikki tämä rupeaa raukenemaan, tämä uskon vimma ja varmuus. Kun olevainen sinänsä rupeaa näkymään ihmeenä. Silloin, ystävät, lähestyy myöskin niitä extraordinaria asioita, niitä levitaattiota asioita ja kaikkia noita ennustusasioita ja clairvoyanssia, kaikkia mitä mediumistisia ilmiöitä, vaikkapa tuo henki ilmestyisi, haamu, tapahtuisi materialisoituminen, niin se olisi kyllä ihme, mutta ei hyvin paljon suurempi ihme kuin se, että tuo Faale istuu tuossa. Ei se olisi oikeastaan sen kummempi. Minä aavistan, että se on yhtä luonnollista. Olethan sinä siinä, minun silmäni oli aivan varma. Istuuko sinä Faaler tuossa? Ei, tämä on haamu. Haamu, se on haamu. Aivan oikein. Hyvä. Hyvä. Kuulkaa ystävät. Nyt minä alan olla pintaa syvemmällä, jonne mä halusin johdattaa. Niin kauan kuin me liikumme pelkässä pinnassa ja meitä hallitsee pinnallinen ajattelu, se on meille annettua, meihin iskostettua, meihin suggeroitua varmuutta. Ja niin kauan me elämme pinnassa ja valheessa. Siellä vaikuttaa meihin luolakauden ajan kokemukset ja totuudet, jotka silloin olivat totta. Ne hallitsevat minua edelleen. Ne ottavat uusia sublimoituja muotoja, tietysti on bisnestä nyt ja politiikkaa ja diplomatiaa. Kivikauden ihminen ei osannut käyttää näin hienoja sanoja. Ei siellä ole diplomatia-käsitettä olemassakaan. Mutta se kivikauden mies oppi sen vähitellen. Mutta se on samassa asemassa vielä niin kauan kuin hän nukkuu. Ja siinä on juuri aikamme tragiikka, että kivikauden, luolakauden ihmisellä on atomipommi hallussansa. Ystävät, on mahdollista ruveta näkemään tämä pinta pinnaksi, tämä uni uneksi, tämä suggestiotilaksi. Se näkeminen avaa ihmiselle omituisia uusia olotiloja, jolle olotilalle meillä ei ole terminologiaa. Tämä tekee asian, kuulkaa, vaikeaksi. Meidän sanastomme, koko tämä symbolifunktio, josta me olemme ylpeitä,
joka erottaa ihmisen eläimestä. Kyky ajatella käsitteellisesti, symbolisesti, pukea nämä symbolit sanasymboleiksi ja lopulta kirjoitussymboleiksi. Tämä symbolifunktio on ihmeellinen asia ja se palvelee meitä melko hyvin. Me olemme osanneet rakentaa tämmöisen mikrofonin ja äänen vahvistajan ja magnetofoninkin juuri tämän perusteella, että meillä symbolifunktio toimii ja me olemme pystyneet keräämään sukupolvien akkumuloitua viisautta ja tietoa. Ei viisautta, mutta tietoa. Hyvä on. Mutta se on sittenkin sitä pintaa. Mutta kun se pinta nähdään pinnaksi, kaikki ne diplomatioinen, poliitikkoinen, afääreinen, bisneksen, talousprobleemoinen, taisteluinen, rakkauksinen, kaikki ne nähdään, että se on erilaista unentilassa huojumista, hirveän vaarallista nykyaikana. Siitä alkaa syvyystilan avautuminen. Ja nyt meille tulee uusi se vaikeus. Symbolifunktio palveli. Meillä oli käsitteitä, termejä. Me pystymme puhumaan toisillemme ymmärrettävästi tällä pinnalla. Mutta kun me siirrymme ne syvyysaloille, sanat loppuvat. Me voimme puhua viittauksen omaiseksi. Me voimme puhua vapautuneisuudesta. Niin kuin Dhammapada, vanhin buddhalaiseen kanoniin kuuluva teos, puhuu jostakin kummallisista vapautuneista, jotka kulkevat kuin taivaan linnut, joiden tiellä ei ole motiiveja eikä ole mitään ominaisuuksia. Ei voida sanoa, että se on sitä tai sitä. Se menee näiden meidän symbolifunktioalueemme ulkopuolelle. Ihminen voi elää asiain tilaa, hengen tilaa, jossa hän voi vain hymyillä toiselle ihmiselle. Viittauksen omaisesti puhua. Mutta sitten tullaan, niin kuin buddhismissa tullaan yhtä mittaa, ei sitä, eikä sitä, eikä sitä. Kysytään, onko ihminen kuolematon. Ei vastata. Onko ihminen kuolevainen? Buddha ei vastannut. Ja hän sanoi, kun häntä kysyi, että miksi sinä vastannut, vaikka sulta selvästi kysyttiin, niin hän sanoi, että katsokaa, jos minä olisin vastannut, että ihminen on kuolematon. Tathagata, kysymys koski häntä itseänsä. Tathagata elää vielä sen jälkeen, kun hänen ruumiinsa on kuollut, niin olisi luultu, että minä olen samalla kannalla kuin ne, jotka uskovat persoonalliseen kuolemattomuuteen. Jos mä olisin taas vastannut, että Tathagata ei ole olemassa kuoleman jälkeen, niin olisi luultu, että mä olen yhtä mieltä niiden kanssa, jotka uskovat tyhjäksi tulemiseen. Mutta nyt oli hänen mielessään, hänen tiedossansa ehkä, sanon tämä nyt varovasti, ehkä hän oli niitä, joka tiesi, mitä on. Ja sille, mitä on, ei löydy sattuvia sanailmauksia. Ja niin me tulemme siihen merkilliseen asiaan, että ei yksikään todellinen opettaja ole meille koskaan opettanut, eikä milloinkaan tule opettamaan tosi viisautta. Muuta kuin siihen asti, että hän sanoillansa pyrkii saamaan meidät tietoisia siitä, että me emme ole nyt viisaita. Että emme ole vapaita, olemme kahlehdittuja, ohjastettuja, conditioned, niin kuin englanninkielessä sanotaan, ehdollistettuja. Tämän tietoisuuden aukeaminen ihmisen on alku kaikkeen. Sen jälkeen hän ei ole enää kahleissa siinä mielessä kuin ennen oli. Sen jälkeen hänellä ei ole enää tuota hurjaa varmuutta, joka saa sanoi Runebergin kanssa laulamaan, että kuolo onni sotilaa, osamme olkoon taistella, kun saamme vaan. Ja muuta siihen verrattavaa. No niin, ystävät, jos maailma tällä 11 hetkellä, kriittisemmällä hetkellä pelastuu, niin se pelastuu nähdäkseni, sanon tämän vain nöyrästi nähdäkseni, joku toinen voi sen sanoa sattuvammin ja paremmin. Se pelastuu vain sillä ehdolla, että tämä aavistus meidän unitilastamme yleistyy. Että se rupeaa tavallisten ihmisten keskuudessa lisääntymään. Nämä professorit, ne herää viimeksi.
Ne on nimittäin paremmin koulutettuja, syvemmin suggeroituja. Jung oli itse hyvin oppinut mies, mutta hän sanoi muun muassa tällaisen sanan. Todella suuret, uutta aukaisevat ajatukset eivät ole milloinkaan lähteneet korkeasti oppineiden piiristä. Ne on lähteneet tavallisten ihmisten tajunnasta. Hän selittää sen, että useinkin se, joka on saanut parhaan koulutuksen, on sidottu lujemmin. Ei hän ole sen tyhmempi kuin muutkaan, mutta hän on kauemmin ollut hypnotisöörin edessä, joka on hypnotisoinut hänet. Uni on syöpi, hän voi vapautua, ja sitten jos hän vapautuu, sitten hän voi tehdä ihmeitä, niin kuin ovat tehneet meidän aikana monet nämä urheoppineet. Siis emme taasenkaan mitään kategorioita rakenna, mutta toteamme vain ilmeisiä tosiasioita. Niin, maailma pelastuu tältä kriittisimmästä vaiheestamme, niin kuin me jokainen tässä salissa toivomme, sillä ehdolla, että ihmiset rupeavat heräämään ja heräämisen seurana rupeavat näkemään toisensa ikään kuin ensi kerran. Ei vain lähimmät omaiset, ei vain ystävät, vaan ihmiset tuolla rajan takana, noissa toisten ideologian piirissä. Kaikkialla näemme saman nukkuvan ihmisen taikka heräävän ihmisen. Ihmisen, joka odottaa syntymistään ihmiseksi, joka vielä vaeltaa eräänlaisessa embryotilassa. Aivan niin kuin Fromm sanoi, että ihminen on ristiriita. Hänessä on alkuihminen ja heräävä tuleva ihminen jo läsnä.